Tervehdys pitkästä aikaa ja oikein paljon tervetuloa kuuntelemaan Play Accordionin hanuripelimusavarttia. Tämä on jo järjestyksessään 3. tuotantokausi, kun näitä ohjelmia teen, ja veikkaankin, että osalle kuuntelijoista hanuripelimusavartin konsepti alkaakin jo pikkuhiljaa hahmottua. Tai jos ei ala hahmottua, niin ei sekään haittaa mitään, sillä ei se ole vielä täysin selvinnyt itsellenikään. Pääpiirteissään homma kuitenkin menee seuraavanlaisesti. Soittelen tässä vartin aikana klassikoiksi muodostuneita videopelibiisiä, pääosin 80- ja 90-luvuilta. Ja biisien väliin koitan keksiä jotakin hienoa sanottavaa näihin biiseihin liittyen. Play Accordioniltahan löytyy myös YouTube-kanava, ja sen löytää esimerkiksi kirjoittamalla sanan hanuripelimusavartti YouTuben hakukenttään. Tai jos se on liian pitkä sana muistaa, niin testasin juuri, että myös Hakkeriradio hakusanalla se tuolta tuben ihmeellisestä maailmasta löytyy. Tältä kyseiseltä YouTube-kanavalta löytyy siis kaikki edellisten tuotantokausien jaksot. Eli jos tämän jakson kuuntelun jälkeen tulee sellainen olo, että tämmöistähän voisi haluta kuulla lisää, niin siellä sitä löytyy hanuripelimusavarttia yli 3 tunnin edestä. Eiköhän tämä riitä pohjustukseksi, niin päästään vihdoinkin asiaan, eli tämän jakson aiheeseen. Ajattelin, että koska tämä on 3. tuotantokausi ja myös Hakkeriradion 3. toimilupakausi, niin pitäydytään tässä 3. teemassa ja syvennytään Mega Man 3 peliin. Tämä peli on itselleni tärkeä peli ja voisi jopa sanoa, että ilman tätä peliä en olisi koskaan tehnyt YouTubeen yhtään hanurikoveria. Enkä siis myöskään olisi tässä juttelemassa teille juuri nyt. Oli vuosi 2017 ja mietin, että mitä jos koittaisin soittaa harmonikalla pelin koko soundtrackin läpi ja laittaisin sen YouTubeen kaikkien kuultavaksi. Mitään mikrofonia saati nauhoitusvälineitä minulla ei ollut, mutta kännykässähän on mikki ja löysinkin Google Play-kaupasta sovelluksen, jolla pystyi nauhoittamaan omaa soittoa raita kerrallaan puhelimen mikrofonin kautta. Tästä kaikesta innostuneena sain biisin purkkiin ja latasin sen heti YouTubeen ja sieltä se löytyy vielä tänäkin päivänä kaikessa kamaluudessaan. No, mutta jostain sitä pitää aloittaa. Tein minä sitten vielä toisenkin Mega Man coverin, mutta sekään ei tuntunut ottavan tuulta alleen. Ja niinpä YouTubettajan urani jäi katkolle, kunnes vuoden 2018 elokuussa latasin seuraavan Mega Man 3 coverin tubeen. Kuunnellaanpa tässä seuraavaksi remasteroitu versio tuosta lataamastani kappaleesta. Kappaleen on säveltänyt Yasuaki Fujita ja se soi Mega Man 3 pelin aloitusruudussa.
No niin, ja siitähän se peli käynnistyi ja tämänkin kauden ensimmäinen hanuribiisi tuli soitettua. Eikä mikä tahansa kappale, vaan Mega Man 3 pelin aloitusruudun taustamusiikkibiisi. Tässä pelisarjassahan musiikkipuoleen oli satsattu kovasti ja sen kyllä kuulee kun kuuntelee Yasuaki Fujitan peliä varten säveltämiä kappaleita. Mutta kuitenkin huolimatta pelin musiikista ja siitä miten hieno peli Mega Man 3 oli aikoinaan, peliä on paljon kritisoitu siitä, että se on julkaistu keskeneräisenä. Tämähän ei tietenkään nykypäivänä ole mitään uutta. Viime aikoina useampikin peli on syystä tai toisesta julkaistu keskeneräisenä ja korjaavia päivityksiä on julkaistu isojenkin pelifirmojen AAA-luokan peleihin. Eli siis sellaisiin peleihin, joiden kehitystyöhön on käytetty kosolti rahaa ja henkilötyövuosia. Tilanne oli kuitenkin toinen, kun Mega Man 3 julkaistiin Japanissa ja Yhdysvalloissa vuonna 1990. Luultavasti rahaa ja henkilövuosia tähänkin peliin silloin käytettiin, mutta koska pelin jakelu tapahtui fyysisillä pelimoduuleilla tai kansankielellä kaseteilla, ei pelin kehittäjillä ollut mahdollisuutta jakaa päivityksiä pelin julkaisun jälkeen. Tämä on myös yksi asia, mitä olen jäänyt kaipaamaan ajalta ennen internettiä. Se tunne, kun nykyään ostat peliä ja laitat sen pelikoneeseen kiinni ja ruudulle tulee heti ensimmäisenä ilmoitus, että joudut muuten lataamaan pahimmassa tapauksessa satoja gigatavuja dataa ennen kuin pääset peliä pelaamaan. Ehkä nykyajan pelisukupolvi on jo siihen tottunut, mutta itse arvostan sitä, että kun ostin kaupasta NES-peliä ja laitoin sen koneeseen, painoin nappia ja peli käynnistyi saman tien. Tähän väliin hieman musiikkia. Seuraava kappale on nimeltään Snake Man. Näin, ja palataanpa sitten asiaan. Aivan täysin vailla päivitysmahdollisuutta ei Nessinkään aikana oltu. Pelit ja laitteet oli nimittäin aluekoodattu, joka tarkoitti sitä, että esimerkiksi Japanin pelit toimivat ja vain Japanin Famicom-konsoleissa ja Euroopan pelit vain Euroopan Nesseissä. Yleensä myös pelit julkaistiin eri tahtiin eri mantereilla ja Mega Man 3 pelin kohdalla peliä saatiin odotella Eurooppaan yli vuosi Japanin ja Amerikan julkaisujen jälkeen. Toisaalta se kuitenkin tarkoitti sitä, että pelin kehittäjillä oli myös vuosi aikaa
hioa pelistä pois mahdollisia bugeja ja näin monen pelin kohdalla myös tehtiinkin. Paljonhan tuohon kuitenkin Mega Man 3 niitä bugeja jäi ja yksi mieleenpainuva bugi tästä pelistä liittyy Vilin linnan välibossiin. Tähän ruudulle oli haluttu saada yhtä aikaa niin paljon liikkuvaa tavaraa, että pelikone ei yksinkertaisesti pysynyt perässä, vaan alkoi niin sanotusti lagittamaan. Tämän lakituksen olisi saanut varmasti korjattua paremmalla suunnittelulla ja koodauksella, mutta ilmeisesti tässä kohtaa Capcomilla on tullut kiire saada peli ulos, eikä tätä Euroopan versioonkaan siis korjattu. Tähän liittyen kuunnellaan seuraavana Hanuri-versio Vilin linnan kakkoskentästä. Siinä oli Vilin linnan kakkoskentän taustamusiikki. Mutta mitäs mieltä olet? Onko Mega Man 3 mielestäsi keskeneräinen klassikko? Omasta mielestäni kyseessä on kelpo peli, joka ehkä saa vähän turhankin kovaa kritiikkiä keskeneräisyydestään. Mutta mielipiteitähän on monia ja haluaisinkin kuulla, että mitä mieltä juuri sinä olet tästä asiasta. Paremman palautekanavan puuttuessa voit käydä kommentoimassa vaikka Play Accordionin YouTube-kanavalle johonkin Mega Man videoon, että mitä ajatuksia tämä sinussa herättää. Parin viikon päästä taas uusi jakso Hakkeriradion taajuuksella ja siihen asti morjens!